Oletko koskaan pohtinut, että onko ruostumaton ruuvisi ruostumaton ihan oikeasti? Onko sinulle koskaan myyty sikasäkissä? Minäpä kerron sinulle 4 kätevää vinkkiä, kuinka selvitää tämän kotikonstein. Molempia mainostetaan ruostumattomiksi. Molemmat ovat samasta kaupasta. Mikä ihanin tapa testata juuri nämä 2. Muuten hyvä, mutta tuskin toimi feriittisten kohdalla. Etikkatesti. Tätähän varmaan löytyy jokaisesta keittiöstä, eiks niin? Vetyperoksidiliuos. Rouva se on kuitenkin just värjännyt pulmansa ja tätä on jäänyt ylijäämäksi asti. Sitruna. Saa kaupasta, saa keittiöstä. Noin. Mutta kuinka tässä kävikään? Rumpujen pärinä. Sillä voittaja on Sitruna.